Tämä on vuosisadan uutuus kuorma-autojen pikaliittimiin, jolla estetään lian meno hydraulijärjestelmään ja jäätyminen. Eli tämä liittäminen helpottuu pakkasessa, lumisateessa ja vesisateessa. Ja tämä lukitaan kiertämällä. Vetämällä auki. Tämä pohjautuu, tässä perusliittimenä on amerikkalainen Hansen ja Kit Hydro on valmistanut tähän, suunnitellut ja valmistanut tähän tämmöisen rosterisuojan ja laittanut tiivisteet tähän. Ja tämä on alun perin heinävetisen kuorma-autoilija Jorma Kettusen keksintö, johon on haettu patentti ja Kit Hydro on ostanut nämä oikeudet ja alkaa tätä ruveta valmistaa. Myyntioikeudet. Ja valmistusoikeudet. Kyllä. Kyllä. Ja näitä tällä hetkellä löytyy puolesta tuumasta tuuma ja varttiin koko luokkaan näitä liittimiä. Nyt tällä lisätään ensinnäkin tämä hydrauliikan käyttöikää ja liitinten ikää ja helpotetaan tätä irrottamista ja kuljettajan töitä. Ja se soveltuu vaihdettavaksi entisten tilalle tai uutuusasennuksiin ihan vastaavasti kuin tämä liitin yleensä.